Tervehdys Oulun yliopistosta. DiuLab on hanke, jota on arvioitu jopa anarkistiseksi, ja sehän sopii meille. DIY eli Do It Yourself, tee se itse, haluaa oppilaan asettamaan omat tavoitteensa, valitsemaan omat välineensä ja tekemään omat tuotoksensa oppimisensa aikana. Tässä on mun kollegat Kerttuli, Mikko, Antti ja mä oon Paula. Hankkeen tavoite on rakentaa koulua, jossa opitaan tulevaisuudessa tarvittavia taitoja ja tietoja. DiuLab tukee elinikäistä oppimista ja uusia yhteiskuntataitoja. Taustalla on yhteiskunnan muutos ja digitalisoituminen. Hankkeen koordinaattori on Barcelonan yliopisto Espanjassa. Olemme hyvässä seurassa, sillä kumppanimme ovat vanhoja ja arvostettuja. Barcelonan yliopistokin on perustettu jo vuonna 1402 ja yliopistosta psykologian oppiaine on tässä hanketoiminnassa mukana. Barcelonasta on mukana myös ylä- ja alakoulu tämmöisestä Escola Virolaista, jossa vuorovaikutus ja yhteisöllisyys ovat koulun johtoajatuksia. Toinen partneri tulee Prahasta. Siellä perustettiin Karlovan yliopisto 1300-luvun alussa. Kasvatustieteen tiedekunta on mukana hankkeessa ja ala- ja yläkoulu tulee Korunovaksnasta, joka on tämmöinen taide- ja ilmaisupainotteinen koulu. Oulun yliopisto perustettiin jo 1958. Me olemme tämmöisiä nuoria ja ketteriä. Meillä on mukana normaalikoulun alakoulu Koskelassa ja yläkoulu Linnanmaalla sekä täydentävien opintojen keskus Topi hoitaa hankehallinnointia ja tämmöistä raportointia ja koordinointia. No niin, ja projektin alussa oikeastaan lähdettiin muodostamaan sellaista yhteistä näkemystä siitä, että mitä tämä tee se itse oppiminen ja DIY-filosofia tavallaan oppimisessa oikein tarkoittaa. Ja me järjestettiin niitä joka maassa, joka oppilaitoksessa vanhemmille oppilaille, opettajille ja kaikkien kanssa keskusteltiin samat asiat läpi. Näissä teemakeskusteluissa me kyseltiin oikeastaan tätä DIY-filosofiaa nimenomaan sillä tavalla, missä se on mahdollista, eli missä tee se itse oppimista tapahtuu, mitä TVT-työkaluja siellä käytetään. Ja sitten vielä kyseltiin, että mitä tapahtuuko sitä vastaavanlaista oppimista jossain muualla kuin koulussa. Ja opettajilta vielä kyseltiin sen lisäksi, että miten se koulu voisi edistää tämmöistä oppimista omassa toiminnassa. Opettajille nämä asiat kytkeytyivät sitten projektioppimiseen aika pitkälle, esimerkiksi tutkivaan oppimiseen ja kaikkiin tämmöisiin meille tuttuihin asioihin. Opettajat näki, että ne oppilaat motivoivat, kun ne saa hakea itse materiaalia, asettaa omia tavoitteitaan ja käytettiin aika lailla monipuolisesti koulun työkaluja. Vanhempien puolella taas oltiin selkeästi kouluprojekteissa. Siellä taas kytkettiin asioita myöskin niihin koulun ulkopuolisiin asioihin, esimerkiksi kerhotoimintaan ja muihin juttuihin. Vanhemmilla oli oikeastaan selkeä kuva siitä, että miten TVT ja niiden vaikutukset avaa koulua yhteiskuntaan ympäröivään yhteiskuntaan. Oppilaat oli kaikkein avarakatseisimpia. Eli heidän mielestään tätä oppimista tapahtuu aina, kun saa itse vaikuttaa siihen, mistä sitä asiaa lähtee purkamaan, miten asettaa tavoitteita. Mutta oppilaat oli myöskin varovaisimpia siinä, että kaikkea ei voi jättää pelkästään heidän varaan. Tarvitaan opettajaa auttaa. Teimme analyysiä siitä, miten DiuLab-projektimme peilautuu Suomen uuden opetussuunnitelman ja kumppanimaittemme opetussuunnitelmiin. Suomen uusi opetussuunnitelma on jo paljolti samoilla linjoilla kuin projektimme tavoitteet ja seuraavissa videoissa vähän siitä lähemmin. Sosiaalisessa mediassa näkynyt monimuotoinen do-it-yourself-kulttuuri on projektissamme keskiössä. Sama filosofia näkyy myös uudessa OPSissa. Sen puitteissa voimme luoda, jakaa ja oppia. Harjoittelemme itseohjautuvuutta, yhteisöllistä oppimista, ainerajojen rikkomista. Uuden opetussuunnitelman laaja-alaisen osaamisen 7 osa-alueesta do-it-yourself näkyy seuraavissa 3. Ajattelu, oppimaan oppiminen, monilukutaito ja tietojen viestintäteknologinen osaaminen. Tieto- ja viestintäteknologisen osaamisen tärkeimmät 4 osa-aluetta löytyvät nekin uudesta OPSista. Käytännön taidot ja oma tuottaminen, vastuullinen ja turvallinen toiminta, tiedon hankinta, vuorovaikutus ja verkostoituminen. Espanjan ja Tsekkien opetussuunnitelmat painottuvat hiukan eri tavalla. Espanjassa do-it-yourself-filosofia näkyy itseohjautuvana oppimisena ja TV-taidot pikemminkin media
asiaosaamisena. Tsekeissä painotus on yksilöoppimisessa, ongelmanratkaisutaidoissa ja kulttuurisissa taidoissa. No lähteekö oppiminen Suomessa sitten karkaako käsistä? No ei varmaan karkaa, kyllä se OPS ja velvoitteet pitävät siitä huoleen, että rajat löytyvät. Ja opettajilla suunnittelussa oli kuitenkin selkeästi tarve uudistaa oppimista. Vapaa-ajallahan nuoret ei ole konservatiivisia, vaan tekevät videoita, syntyy tanssiryhmiä ja kaiken näköistä. Mutta koulussa tietynlainen konservatismi kyllä asuu ajatuksissa sekä oppilailla että opettajilla ja siinä koulun arjessa. Ja tähän yrittää tämä projekti tuoda jotakin uutta. Koulutyössä tämmöinen suunnitelmallisuus on tietenkin tärkeää ja tuommoinen vaiheittaisuus tässä tulee esille. Opettaja antaa aihepiiri, josta sitten lähdetään etenemään. Ja nuo loppuvaiheet, julkaisu ja yleisö, niin ne selkeästi nostaa tasoa tässä tekemisessä. Erottaa sen tuommoisesta puuhastelusta. Ainerajat ylittäviä projekteja löytyy kyllä OPSista. Opettajat löytävät niitä helposti, mutta sitten ne haasteet tulevat lukujärjestyksessä ja aikatauluissa ja periodeissa ja niin edespäin. Mutta kuitenkin halutaan muutosta opetukseen ja pysyviä käytäntöjä. Semmoinen kertapilotointi ja hörhöily, se ei enää kouluväkeä kiinnosta. Projektit ja toiminta dokumentoidaan ja info löytyy tuommoisen web-osoitteen takaa. Toivotan kaikille kuulijoille reipasta tee se itse henkeä opetukseen ja oppimiseen. Tulkaa käymään tuolla posterilla ja meillä on muutama posteri esite pikku printtikin. Kiitos. No niin.